olen Esteri. Ai kauhea, mä en muistanut ollenkaan, että nyt ei saa naamioitu, eikä ainakaan klounis, kun kaikki peljästyy. Mun täytyy ottaa tämä pois. Hei, mä olen Esteri. Ai kauhia, mä huomaan, että mulla ei ole meikki ollenkaan. No niin. Hei, mä olen Esteri. Joo, nyt alkaa Testeri Esteri. Tästä tulee uusi sarja tänne Mörköperjantain kanavalle. Ja mä aion testata erilaisia asioita ja kertoa teillekin, mitä mieltä mä oon niistä. Joo, mutta toi äskeinen ulkonäkö, se johtui siitä, että kun tulee Halloween, niin mun piti tehdä joku oikein hirveän pelottava juttu teille, mutta en mä voinutkaan, kun nyt kaikki pelkää nykyään klooneja ja kaikki maskeja ja pellejä ja muita. Ei ennen sentään, kun oli Onni-klooni ja Pelle Hermanni. Ei kukaan niitä pelännyt, vaan ne oli ihania. Mutta nyt on kaikki niin muuttunut. Se on, kuulkaa, se on tosi rumaa tollanen. Lopettakaa semmoinen pelleily ja heti. Ei pelleily, vaan semmoinen niinku pelottelupelleily mä tarkoitan. Joo. Mutta Suomessa, kun 50-luvusta asti on tuo pyhäpäivä niin seilannut näin vaan edestakaisin viikon ajan, että mikä se lauantai sitten sattuu olemaan siinä niin kuin marraskuun alussa. Niin nythän se on vasta seuraavana viikonloppuna. Mutta mulla se on jo tänään. Mä oon jo järjestää vähän jotain kekkereitä ja yllättää Antin. Ja me ollaan vähän puhuttu sellaistakin, että me voitaisiin muuttaa nyt yhteen. Mutta se on vähän vielä niin kuin käytännön järjestelystä kesken. Mä kerron seuraavalla kerralla vähän paremmin, miten se on edistynyt. Nyt kun tämä mun uusi sarja sitten alkaa, niin mä aion sitten aina testata jotain ja mä kerron sitten tosiaan mielipiteeni. Ja nyt mä ajattelin aloittaa tämän sarjan sillä, että mä testaan Anttia. Että onko se kunnollinen poikakaveri? Mutta sitä mä en pysty tietenkään vielä nyt kertomaan, kun mä en ole vielä testannut sitä. Kyllä se sitten varmaan selviää tässä. Mutta hei, oikein jännittävää Halloweenia teille ja voikaa hyvin. Ja mun kanavan nimi on Mörköperjantai. Mörköperjantai. Huh, no nyt voi pestä meikit pois.